Terve taas. Ollaan täällä Vähäkyrön maisemissa ja ajellaan tässä pitkin kyliä. Katellaan mitä täällä näkyy. Täällä on kesää pitemmällä kuin pohjoisessa. Pikkunen kylä. Muutama tuhat asukasta. Paljon on peltoja ja jonkun verran maanviljelystähän täällä on. Isot tasaiset pellot täällä on. Satoja hehtaareja. Rauhallinen kylä. Eipä täällä juuri silloin tällöin näkyy pientä liikettä täällä. Nyt muuttuu soratieksi, että katsellaan mitä täällä näkyy. Enpä muuta itse täältä oikeastaan tunne ketään enkä tiedä. Mutta kaverini on täällä syntynyt ja viettänyt lapsuuden. Nyt mennään tässä vähän kylästele ja porisemahan kaverin tuttujen kanssa. Vai oliko jopa sukulaisia, en ole aivan varmaa. En kuulee sitten pikkusen myöhemmin. Nämä sivupaikat on sorateitä ja sitten päätie on tietysti asfaltoitua. Mutta hyvinhän näitäkin paikkoja, teitä voi ajella. Selkämäki näyttää tuossa lukevan. Vähän on kuoppainen tämä tie. Yksityistie. Ajo omalla vastuulla. Mihinkä liian tämäkin menee? Kohta sen näkee tietenkin mihinkä se menee, mutta ei mulla ole kyllä mitään tietoa. Ei mitään tietoa, ei. Uusia taloja että vanhoja taloja. Nyt saavumme perille. Palataan tuonempana asiaan. Ei.